nää se torakkokammo on meidät ajanut. Tässä muutama hyvä tai huono vinkki sen suhteen, että mikä ei siis pidättele torakoita tulevasta huoneeseen, mutta luo ehkä illuusion torakkavapaasta huoneesta ja antaa mahdollisuuden ehkä vähän vauhdellisempiin yöuniin. Tukiaukot. Välistä, koska torakat kiipeilevät seinissä ja tykkää näistä puulistoista. Hyttyssuoja, väli, ikkuna, täytyy paperilla. Vessanpöntön ruuvireijät täytetty vessapaperilla. Tarkista, että suihkuritilä on kiinni. Ja sitten lopuksi yöksi vessan valot ja ovi kiinni, jolloin valot eivät tule sänky- tai makuuhuoneen puolelle. Ja samalla tavalla vessamatto toimii hyvänä tiivisteenä oven ja vessan lattian välissä.